Olen aina haaveillut yrittäjyydestä. Kerroin jo pikkupoikana äidilleni haluavan isona yrittäjäksi. Yrittäjyys on intohimoni. Myös siivous on intohimoni. Minulla on se onnellinen asema, että olen saanut yhdistää 2 intohimoa jo kohta 10 vuoden ajan. Arvostan koulutusta. Koulutamme oppisopimuksella nuoria siivousalan ammattiin. Minulla on itsellänikin kokemusta oppisopimusopiskelusta. Minä aloitin 17-vuotiaana opiskelun ja valmistuin silloiseen ammattiin. Työskentelemme laadukkailla välineillä, laadukkailla puhdistus-, hoito- ja suoja-aineilla, puhtailla siivouspyyhkeillä. Koulutamme ja kehitämme työntekijöitä ja toimintaamme jatkuvasti. Näistä syntyy ammattisiivous. Työntekijät tuntevat työolonsa turvalliseksi ja kannustavaksi. Tämä näkyy myös asiakastyytyväisyydessä. Meillä pysyvät sekä asiakkaat että työntekijät. Palveluihimme kuuluu koti-, yritys-, kiinteistö- ja rakennussiivous. Toimialueemme on pääkaupunkiseutu. Pidän tärkeänä siivousalan arvostuksen nostamista ja haluan kehittää siivousalaa. Ydinajatus on olla osa yhteiskuntaa, rakentaa yhteiskuntaa ja olla osa tulevaisuutta. Haluan tarjota työpaikkoja ja toimeentuloa.